America. America, eli Murika. Joo, eli Tervetuloa uuden videon pariin. myös minunkin puolesta ja heti aluksi tilaa kanavaa. Tilaa kanava. Hei, America. America, eli Murika. Joo, eli ystävämme Summit Racingilta. Summit, joo. No, on lähettänyt meille paketin. Eli mulla on sulle lahja. Oho. Täältä Summit Racing lippalakki. Tässähän oikein häkeltyy. Rodeerattu ja American lipulla. Juman kauti. Ai Pistää kuule että. päähän, niin mäkin pistän tästä kuule. Mä ostin toisenkin vielä, hei. Hei, pistetään Summitin lippikset. Otetaan toi pahvi tuolta vielä pois oikein. Ja painetaan tästä kuule. Vähän kuule flip-flappia päähän. Kyllä kelpaa. Kyllä. Nyt on Texasia. Nyt on Texasia. Itse asiassa tää on Ohiosta, mutta ei se mitään. Ei ihan oo. Ei ihan ole, Texasissakin on toimipaikka. Okei. Tämä oli tämmönen kevennys. Joo. Elikkä, ne jotka katsoi sen videon, kun otettiin vaihdelaatikko irti kamerasta, niin tämä homma jatkuu nyt. Joo. Ja Tiltonilta soitettiin tuossa joku aika sitten, että hei, saa meille semmoista sopivaa tuotetta aikaiseksi, niin päädyttiin sitten toisiin valmistajiin ja ai, heti täytyy täältä, mikään ei ole mitään, jos ei ole tarjoajaa. Paha mieli, jos ei oo. Kyllä, ihanasti täältä tuli sieltä. Ja tosiaan, niin Hove Racing Enterprises, ja ne, jotka eivät tiedä, niin Hove myös muun muassa valmistaa Suomessa ajettavat V8 Thunder-autot. Ei mikään pieni toimija. Ei. Ja täällä on nyt sitten tämä painolaatikon tai kytkinkopan sisäinen painelaakeri löytyy täältä. Joo. Ja täytyy sanoa, että olen yllättynyt niin kuin hinnan ja tuotteen olemukseen. Laadusta en tiedä, mutta tuotteen olemus on erittäinkin hyvä. Sitten siellä löytyy simmejä. Aikamoinen läjä, millä saadaan simmattua se oikeaan mittaan nämä topparipultit ja näyttää olevan asennusohjeetkin. Sekä, eikä tässä vielä kaikki. Kuten Simo vaatehuoneelta aikoinaan sanoisi. Otin Hovelta letkukitin. Eli näillä saadaan vähän letkua tuotua sitten sieltä kaavelista ulos. Nyt on niinku pelit ja pensselit kyllä niinku Amerikan jo laittanut. Kuten varmasti huomasti, laatikko oli jo avattu. Ei siinä mitään. Tää tuli kuluvalla viikolla. Niin tämähän käytännössä menee tänne siinä on rengas näin. Letkut tulee tuolta kaavelista läpi ja tällä sitten noilla simmiprikoilla saadaan tämä oikea etäisyys kytkimään asetettua. Amerikan poika on kyllä sen verran laittanut kyllä jotain prikkaa, että ei varmaan tarvitse sorvata sinne mitään holkkaa. Toivon näin. Siinä taas niinku kyllä sitä siinä niinku aika nippu. On siinä, siis siinähän on siis niinku 2 tuumaa näitä prikkoja. Oo. Mutta nyt meidän ensimmäinen homma on mitata tuolta kytkimestä siihen tähän kytkin kopasta tähän vaihdelaatikon pintaan se matka, että pystytään katsoa, paljonko me tarvitaan sinne prikkaa väliin. Joo. Niin se on niin kuin ensimmäinen homma. Sitten meidän täytyy vaihtaa toi pultti tohon, koska tämä ideahan tällä pultilla on se, että kun se on paikallas, niin se estää, että tämä ei lähde pyörimään mukana. Joo. Tämä on yllättävän piukka sovittelu tähän, että ei siinä pitää, se on ihan hyvä asia. Mutta semmoisilla hommilla lähdetään etenemään. Saadaan se mitattua. Sitten meidän täytyy ottaa se kytkinkoppa irti tuolta autosta. Jup. Koska sitä vanhaa kytkimen käpälää ei saa sieltä pois, jos ei sitä ota irti. Pirullista. Pirullista, mutta näin se on tehtävä. Niin tästä jatketaan sitten mittaustoimenpiteillä. Ja kyllä. No niin.
Joo, meillä on tää käpälä täällä, mutta meidän tuosta täytyy ottaa, tää ei täältä pääse mitään kautta pois. Mitataan toi tuosta pinnasta tonne. Noniin. Loppuko? Ei loppunut batteri. Painoin sen päällä, niin pois päältä. Bergele. Elikkä 85 milliä, aika liki ollaan totutta. Joo. Joo, eli tässä on ollut nimittäin tämmönen tappi paikallaan. Joo. Eli tää stopparitappi. Mut silloin kun tää vaihdelaatikko tuli, niin mä otin sen pois. Kun tässä oli toi käpäläsysteemi ja se otti sen käpälään kiinni. Mutta tää muuttuu taas, niin otetaan tästä noin. Noin. Täällä on 2 eri kierteellä. Se on tullut. Elikkä tämä nyt testaa tosiaan, ettei siellä mukaan. Äsken tarkistus mitattiin, meni 84 milliä ja sitten luin tästä ohjeesta, niin 1,5 milliä, 1,6 milliä pitäisi olla niinku tyhjää, eli jos toi väli on 84, niin 82,5 pitäisi olla sit tästä pinnasta tää laakeripinta. Heitään tosta nyt muutama ja katsotaan mitä se mitä tää nyt sitten niinku sanoo. Noniin. Eli tällä ei tää tulee, toi on vielä kiristämässä, se täytyy kiristää. Mut se juu, että se ei niinku letkut lähde. Joo, ettei, jos se ei pääse niinku lähtee pyöriin mukana. Joo. Tää sylinteeri. Very nice. Mut tosiaan, niin nyt tehdään tämmönen mittaustekninen homma. Oho, kyllä siinä täytyy tulla vielä. Siinä täytyy tulla aika reilusti vielä, eli se on jossain tossa kohtaa, täytyy olla toi sylkky. Oho. Pistetään niin. Tää on tämmösiä kuperia, toi muoto on tämmönen, että se uppoo tonne ja toi muoto on myös kupera tuolla. Yhdessä kaikki, katsotaan mitä se silloin on. Se on tietysti, kun meillä on kilpakytkin, niin se on hiukan erilainen kuin vakiokytkin. Nyt olisi niinku kaikki silmit siellä. Ei ole kyllä yhtään liian pitkä tuo ohjaus tai toi tappi tossa. Ei oo. 80,5. Elikkä mä en täytyy saada sitä vielä pari milliä tulee. Joo. Tähän tässä on pitkä kieli, me voidaan laittaa tuohon vaikka joku holkki. Toi tulee, se ei ongelma, mutta me täytyy miettiä, että soivataanko me tuohon yksosan holkki vai pistäänkö ei tule siitä rikkoa jo enempää, mitä noin tuot tuli mukana. Että that's the problem. Koska me halutaan tietysti, että okei, me voidaan jättää se tohon, mutta sitten täytyy olla aivan varma, että toi riittää toi sylinterin liikerata. Joo. Et nyt se jää niinku tavallaan nyt niinku 2, ei tavallaan vaan jää 2 milliä kauemmaksi, mikä on se, mihin se pitäisi laittaa. Et tuossa on nyt sit isku. Meillä on 7-8 tuumainen sylkky. 17 milliä. Eli jos se jää nyt 2 milliä kauemmaksi, niin se isku on silloin, se siirtää 15 milliä. Noit kytkimen käpäliä. Kyllä se varmaan riittää, mutta se aina mitä kauempana on siinä, niin sen enemmän täytyy tietysti kytkinsylinterin tehdä töitä. Mutta Joo. mietitään hetki. Ja kyllä. No niin, nyt on tuumailtu. Nyt on tuumattu, eli meidän yksi semmoinen juttu, mikä meillä on, niin tää ohjaajatappi tai tää mikä estää, ettei se lähde pyörimään, tää on liian lyhyt. No. Koska tuolla on kilpakytkin, niin se on matalempi, niin tää sylinteri täytyy mennä lähemmäksi moottoriin. Hyvin vähän, mutta meidän täytyy tehdä tähän jatkoholkki, eli nämä on nämä
V6000 luokan auto, niin on tämmöisiä, että näihin joutuu vähän itse valmistamaan, niin tehdään tähän pieni jatko. Koska ilman sitä ei voi sinne laittaa, kun se lähtee muuten, saattaa lähteä pyörimään. Niin aloitamme tämmöisellä alkuajan tekemisellä. Onneksi on sorvi. Tää on, siis sanotaan, että ilman tätä ei olisi monta hommaa tehty jollain muulla tavalla. Juu. Tää on siitä ollut ihan kyllä hyvä, että tässä on yksi hyvä puoli Sojavissa, niin vaikka tää on pieni tämmönen kone, mutta täällä tulee reikä, on ei keskeltä. Juu, mitta tarkka. Kyllä. Se on siihen vähän pikkasen tikliimalla, eli se alkupäiväinen tappi menee tänne sisälle vähän matkaa ja se on tikillä tuossa. Eli se on nyt vähän alkaiselta isompi, sille on käytännön merkitys. Nyt se on käytännössä sisälle painettu ja nyt tässä on sitten, se on 2 milliä. 2 milliä ton painolaakerin ja asetelman välissä ja tämä ei tule nyt tänne tästä ylitte. Ja kun painamme täältä näin, noin, nyt se on niin ulkona kun se menee, niin nyt se on tommonen mukava. Toimii. Pelit ja pensselit. Ja kyllä. No niin, se on nyt kaaveli saatu irti ja on asennettuna nyt toi, niin tässä on tämä paketti nyt tällä ihan asti ja näin. Onko mitään toi niin viisauden sanoja? No niin. Nyt koitetaan saada sen paikalle, että se ei ole kauhean. Toi laatikko lähtee nätisti, kun toi kaaveli on paikallaan. Mutta se on aika ahdas laittaa sinne toi laatikko kiinni ja kaavelin paikallaan tuossa laatikossa. Niin kokeillaan. Mä epäilen kyllä, että tästä taitaa tulla kyllä semmonen projekti, kun se menee alakautta, että mä luotan niinku all hands on deck, että palataan varmaan asiaan, kun se on kohta siellä paikallaan. Täällä huudetaan kohta sukupuolielimiä. No näin. Me koitetaan. No niin, päivä on vaihtunut. Aski kävi siellä muutamankin kerran. Sitä ei aluksi saatu ton kaavelin kanssa sinne niin kuin yksikkönä, niin laitettiin toi kaaveli ensiksi ja no kyllä se simmaamisen kanssa on ollut vähän semmoista, että saadaan se hyväksi, mutta nyt on päässyt siihen pisteeseen, että Tuomas alkaa ilmaileen kytkintä sieltä ja paineilmakeinoin ja katsellaan, että mitä tapahtuu. Palatin sanoi, great success! Joo. Mä pistän tämän taustalle vähän klippiä Tuomas kuvasi tosta, kun mä painoin poljinta, että mitä tuo tapahtuu. Niin kyllä niinku, sanotaanko, että liikkuu. Joo, liikennätä on nyt semmonen, kun pitäisikin olla, eli kytki aukeaa oikeesti ja nyt päästiin eroon tuosta ongelmasta, mikä on vaivannut jo vuosia. Great success! Näin. Mä luulen, että mä täältä kiipeen sitten alas vielä ja voidaan vielä pikku loppuspeksaus pitää, mutta niin tämä oli kyllä, tämä oli onnistunut viritys, kun siitä ei tullut huonompi. Se, mitä lähdettiin tavoittelemaan, eli kytkinpolkimen liikeradan pienennystä, niin siinä onnistuttiin. Eli tuolla samalla kytkinpolkimen asennolla, mikä nyt on väärästä, muutetaan, niin tuolla vanhalla käpäläsysteemillä, niin ihan pohjassa vasta kytkin irrotti. Joo. Ja nyt se on jo, kun tuosta pyöritetään ja ruvetaan painamaan, niin se on jo puolessa välissä, niin se on auki. Eli se onnistui ihan mukavasti. Huomattiin samalla, nyt kun piti kasata yhtäkkiä toi kartaani sinne, niin kartaanin ristinivel täytyy vaihtaa. Joo. Siellä oli pari neulaa poikki. Mutta ei se mitään, se on jo tilattu. Eli käytännössä nyt sitten se tulee ensi viikolla, laitetaan ensi viikonloppuna kartaani paikalle, sähdyssuojat ja pellit tuohon vähän paikalle. Se on niin valmis toi osasto. Sen jälkeen mennään ton ohjaustyöstömän pumpun kimppuun, eli otetaan sieltä pöydään jotain ihmettä ja ylipäätänsä, että mistä se on. Juu. Siitäkään ei ole varmuutta, mutta sitä ennen, varmaan ennen kuin näette mitä ohjaustyöstömät kuuluu, niin näette meidän kanavallamme jotain muuta liittyen sitten taas häneen. Ja kyllä. Mutta
Sanotaan, että tässä on nyt niin monta asiaa yhtä aikaa tulossa, että videoita tulee jatkuvasti, niin pistähän se kanava tilaukseen. Näin. Jos tykkäsit videosta, niin tykkää videosta. Ja kuten Joo, Tuomas sanoi, niin tilaa kanava. Kyllä. Ja me näemme seuraavassa videossa. Joo, pysykää laitettuina. Kiitos. Hei. Hei.